No niin, tossa käytiin tupakilla ja täällä hommat jatkuu täällä vaan. Musiikkia tuossa musiikkivideota katsellessa ja täällä vaan jatkuu. No, mitäs mieltä teillä on? Ei mitään, Detroitin kuningas, apina täällä. Kaikki hyvin. Kaikki hyvä meininki. Ei voi muuta sanoa kuin 5-5. Ja mitä olutta täällä, mitäs olutta täällä juodaan? Täällä juodaan pirkka-olutta. Pirkka-olutta juodaan tää tänään. Okei, pirkkaa juodaan. Juu. Hyvä. Noin. Sait siitä. Kippis. Kyllä, kippis kulous. Joo, tällässä täällä taas mennään ja viikon lauantai menee tässä rattoisissa tunnelmissa ja se on täältä näihin kuin näihin tunnelmiin täältä tähän. Niin, aamu jatkuu, sunnuntai aamu jatkuu ja siellä makaa yksi tyyppi siinä ja tällä mennään. Kyllä. Huomenta. Näihin kuin näihin tunnelmiin täältä.